Valmis! Peli käy! Sä muuten osuit muuhunkin. Äkkiä respaa. Osuma. What? Joo, puna. Pihalla yksi. Osuma! Hyvä oli! Mä keräsin sun aatin talteen. Osuma! Granaatti! Tippusko oikein hyvä. Pihalla yksi. Matti! Tippunut! Nevo, mä katon selkään. Tippunut! Vaikka granaatit. Kaks pois. Osuma. Ei vittu, ei se sit ampunut mua. Ampunut teitä. Pihalta tosiaankin ampui yksi. Aha!
Tippunut. Off.